taksi ajoi pois, jättäen Funkin Huddenstonin nurmikolle matkalaukkujen ympäröimänä. Funkista tuntui enemmän kuin kummalliselta, ettei Barclay, jonka opastusta varten hän oli tullut valmiina viettämään kuukauden, ollutkaan tullut häntä vastaan, kuten oli sovittu. Hän kokeili hyttysverkon peittämää ovea. Se oli hakasessa sisäpuolelta. "Haloo, onko siellä ketään?" hän huusi toiveikkaana. Mitään vastausta ei kuulunut. Huddenstonin maatila oli vaipunut uuvuttavaan horrokseen, johon oli ilmeistä, että muutkin kuin heinäkuinen helle oli syynä. Talossa ei liikkunut ketään. Myöskään ympäröivillä pelloilla ei näkynyt ketään. Tavalliset maatilan eläinten äänetkin olivat vaienneet. Funk tunsi olonsa epämiellyttäväksi. Tuskin koko talon väki oli lähtenyt häntä vastaan asemalle ja jollain tapaa epäonnistunut tapaamisessa. Hän kantoi tavaransa kuistille, ylitti pihan ja huusi jälleen navetan suunnille. Hän tiesi entuudestaan, missä Barclayn ateljee sijaitsi, joten hän lähti kulkemaan polkua pitkin kohti metsän varjoisaa suojaa. Pian harmaat kiviseinät pilkottivat puiden runkojen ja paksun lehvästön läpi. Funkia vahvisti tunne, ettei Barclay ollut siellä sisällä. Hän huomasi, että ateljeen ovi oli lukittu riippulukolla ja että länsi-ikkuna oli tökerösti laudoitettu umpeen. Hän kiersi rakennuksen pohjoispuolelle. Täällä puut oli kaadettu ja ateljeen seinä oli kokonaan lasia. Hän kurkisti sisälle uteliaana, mutta telineiden, maalaustarvikkeiden ja tavallisen sekasotkun ohella hänen huomionsa kiinnittyy lähes välittömästi seinää vasten nojaavaan maalaukseen, johon vastakkaiselta puolelta häikäisevä valo osui paljastavasti. Kummallista menoa, Funk mutisi hämmentyneenä. Ei tuo voi olla Barclayn työtä. Ei hän ikinä sallisi oppilansa tehdä tuollaista viivoittelun ja raan värin hirvitystä. Hän painoi kasvonsa lasia vasten, suojaten niitä ulkoa tulevalta valolta käsillään. Tuo vanha mies, Funk sanoi ääneen hämmentyneenä. Vaikka hän onkin karkeasti maalattu, niin on toi kyllä samalla ehdottoman kauhean näköinen. Hänen kätensä, kuolleet kädet ja verettömät, pahamaiset, jotain tuossa tavassa, miten hän istuu. Lysähtäneenä, niin kuin ei jaksaisi pitää itseään suorassa tai jokin ulkopuolinen, jota ei näe, kannattelisi häntä. Mä en pidä siitä. Se on ruma. Tuossa on jotain vialla. Hän sanoi viimeisen lauseensa vakuuttuneena ja huomasi samalla, että häntä tarkkaili jokin toinen katse. Hän hätkähti nopeasti ja kääntyi ympäri. Hänen takanaan, rauhallisesti odottaen, että hän saisi ateljeen sisätilojen tarkastelunsa päätökseen, seisoi mies, jolla oli yllään paikattu ja tahrainen sininen haalari. Terve, Funk sanoi hämmentyneenä. Mr. Barclay on talossa, herra. Te olette ilmeisesti Mr. Funk. Minä olen Mulcahy, Huddenstonin tilan työntekijä. Funk nyökkäsi. Selvä. Miten Mr. Barclay ei tullut tapaamaan minua asemalle? Olimme kaikki poliisiasemalla, herra. Mulcahy sanoi ja asettui hänen taakseen kävelemään. Poliisiasemalla? Funk toisti. Mitä täällä on oikein tapahtunut? Löysin tänä aamuna Mr. Oaklin kuolleena ateljeesta, herra. Mitä? Funk pyörähti ympäri ja katsoi häntä suoraan silmiin. Siellä on jotain pielessä, herra. Näin verta sillä paholaisella parrassaan. Miehen ääni vopisi. Rauhoitu, Mulcahy. Puhutko tuosta maalauksesta? Siitä juuri, herra. Verta? Vanhan miehen parrassa? Naurettavaa. En minä nähnyt mitään. Mulcahy intti jääräpäisesti. Veri se oli, herra. Ja koko nuoren miehen veri oli tyhjentynyt hänestä, herra. Funk jähmettyi kuuntelemaan tarkasti. Tämä kuulostaa mielenkiintoiselta. Veri vanhan miehen parrassa? Ja se tippui hänen kuolleista sormistaan, herra. Ei pisaraakaan jäänyt ruumiiseen. Verta ympäri sen kirotun vanhan paholaisen partaa ja hänen kuolleita sormiaan. Pyhä Maria. Mulcahy teki ripeästi ristinmerkin. Kuka tuon maalauksen on tehnyt? Funk kysyi, kääntyen taas kohti taloa. Mies nimeltä Silva, herra. Hän on oikeastaan kaapinrakentaja, mutta alkoi kuvitella osaavansa maalata ja teki sen ihmeen tuolla takana. Paholainen vieköön. Onhan hänellä taitoa maalata, Funk mutisi. Hän sekoittaa maaleihinsa jotakin, minkä vain helvetin paholaiset voivat hänelle antaa. Mulcahy sanoi synkästi.
Hän epäröi hetken, mutta jatkoi sitten. Herra, ilta ennen kuin poikaparka murhattiin, herra Barkleyn taulu oli revitty riakaleiksi. Samoin herra Oakleyn palkintotaulu. Mitä se voisi tarkoittaa? Yhdessä sen kanssa, että poika tapettiin seuraavana yönä. Ja Silvalle annettiin vain kunniamaininta viime viikolla, vaikka hän odotti saavansa ensimmäisen palkinnon. Silvalla näyttää olevan motiivi, Funk totesi heidän kävellessään pihamaalle. Elämä oli taas alkanut liikkua normaalisti maatilalla, kuin lumous olisi rauennut. Funk näki Barkleyn kömpelön hahmon kumartuneena matkalaukkojen äärellä kuistilla. Hän tervehti ystävänsä ja kysyi sitten Mulcahelta nopeasti. Mitä poliisi sanoo? Kuka tahansa meistä olisi voinut tehdä sen, herra. Mutta atelje oli lukittu sisältäpäin, eikä ole mitään motiivia. Eikä kukaan osaa sanoa, mihin poikaparan veri katosi. Yksinkertaisten sanojen takana oli synkkä viesti jostain kauhistuttavasta. Tässä on enemmän kuin miltä näyttää. Kyllä vain, herra. Tästä eteenpäin Tom Mulcahy pitää siudattua medaljonkia ihollaan päivin ja öin. Funk tarttui Barkleyn ojennettuun käteen lujasti. Olen pahoillani, että tapasimme näin, Funk, mutta tämä kamala strategia on sotkenut kaikki suunnitelmat. Minä pidin pojasta. Barkley sanoi ääniväristen. Harrylla oli lahjoja. Minä odotin innolla, mitä hän vielä tekisi värien kanssa lähitulevaisuudessa. Ja nyt... Hänen äänensä murtui. Missä huoneeni on, Barkley? Funk keräsi laukkunsa ja seurasi toista taiteilijaa ylös etuportaita. Molemmat miehet sytyttivät hiljaisuuden vallitessa savukkeensa. Barkley tuijotti ikkunasta poissa olevasti, kun Funk purki laukkujaan nopeasti, heitellen paitoja, alusvaatteita ja solmioita auki oleviin lipastoihin ja laatikoihin. Haluan tietää, miten Silvan maalaus päätyi sinun studioosi, hän sanoi lopulta helpottuneella äänensävyllä työnsä päätettyään. Vai otat sen kannan? Barley kysyi raskaasti katsoen. Funk ei yrittänyt väistellä vihjailevaa kysymystä. Kuka tahansa muu kuin raaka, materialistinen typerys ottaisi, hän vastasi rauhallisesti. En tiennytkään, että sinua kiinnostaa tuollainen. Minulla ei ole aikaa muuhin kuin maalaamiseen. Jo pelkästään elannon tienaaminen vie suurimman osan ajastani nykyään, Funk. Miehen silmät välähtivät. Minulle riittää hyvin vähän. Olen liian lumoutunut tutkimaan aineellisen maailman harhojen alla piileviä totuuksia. En ole päässyt kovin pitkälle, mutta sen minkä tiedän. Sitten ehkä osaat sanoa, mikä Harryn kuolemassa on luonnottoman tuntuista. Minä tiedän, että tässä on jotain vialla. Jotain vialla? Nuorempi mies toisti miettelijänä. Kyllä, jotain on vialla ja omituista tässä pojan kuolemassa. Mitä tulee siihen, onko se luonnollista vai ei, meillä on paljon outoja ja vähän tunnettuja lakeja, jotka toimivat meille uusilla tavoilla. Hän keskeytti. Hänen ilmeensä kirkastui, kuin jokin valaiseva ajatus olisi yhtäkkiä selventänyt tilannetta hänen mielessään. Uskon, että poikaraukan kuolemaan liittyy äärimmäisen kiinnostava esimerkki paholaisen toiminnasta. Barkley kääntyi ikkunalta äkkiä ja sanoi. En kertonut poliisille, mitä ajattelin tämän strategian taustalla olevan. En halua päätyä mielisairaalaan. Nyt minulla on pieni toivo, että ehkä sinä voisit ymmärtää tämän kokemuksen outouden. Kuuntele. Manuel Silva asettui tänne muutama vuosi sitten ja on pärjännyt hyvin kaapinrakentajana. Viime aikoina hän sai kuulla, että minä saan $300 ylöspäin yhdestä maalauksesta. Hän ajatteli sen olevan helppo tapa rikastua, mutta kieltäydyin opettamasta häntä. Tiedät, että otan oppilaakseni vain edistyneitä ja lupaavia taiteilijoita. Kieltäytymiseni sai Silva raivostumaan. Olen järjestänyt kaupungissa vuosittaisen taidenäyttelyn. Silva lähetti sinne 3 maalausta, yrittääkseen pakottaa minut ottamaan hänet oppiini. Ne olivat aika kamalia. Yhdessä oli seppä, synkkä, uhkaava hahmo, joka takoi raivokkaasti jotain, joka näytti hakatulta krusifiksilta. Toinen oli maanviljelijä teurastamassa onnetonta sikaa, joka näytti jotenkin alastumalta mieheltä. Teurastajan kasvoilla oli liian realistinen, sadistinen ilme, kun hän heilutti veristä peistään. Kolmas oli se maalaus, jonka näit juuri studiollani. Harryn työ voitti ensimmäisen palkinnon, se oli väistämätöntä. Halusin rohkaista paria nuorta paikallista taiteilijaa ja annoin heille kunniamaininnan.
Ja ettei Silva loukkaantuisi, niin mainitsin hänetkin. Ennen kuin taulut siirrettiin pois, niin me oltiin Harryn kanssa galleriassa ja hän huomasi, että joku oli tahallaan leikannut Silvan tauluun kiinnitetyn kunnianmitalin nauhan palasiksi. Omituista, eikö? Sinä avaat nyt minulle uusia näkymiä, Funk vastasi, sytyttäen uuden savukkeen siitä, mitä oli tupakoidut. Tämä on äärimmäisen mielenkiintoista. Arvostelin Silvan maalausta ja totesin, että Harry oli oikeassa sanoessaan, että se sai hänet hermostumaan, mutta että juuri siinä mielessä siinä oli kosketus villiä neroutta. Harry kutsui sitä kammottavaksi, koska siinä oli kuvattuna vanha mies, kyyristyneenä kuin kuollut. Hänen kätensä kauhistuttavat mätänevässä tilassa olevat, ja silti hän istui siinä. Hyi, Silvan värit olivat karkeita. Hänen piirustuksensa oli niin vääristynyt. Vaikea sanoa miten, mutta väärä. Ymmärrätkö? Sanoin, etten uskaltanut rohkaista Silvaa, koska hänen töissään oli hyvin outo piirre. Jokin oli vain vialla. Ja sitten me molemmat melkein säikähdimme hengiltä, kun hämärässä meidän takana joku päästi ruman naurunpurskahduksen. Ja me käännymme katsomaan, niin näimme pimeän hahmon livahtavan pois. Ja se oli Silva, ja tajusin, että hän oli kuullut minun sanovan häntä pahaksi neroksi. Harry vähätteli pelkoani, mutta minua asia vaivasi. Kohtasimme vielä kerran maalauksen vanhan miehen. Hämärän hiipiessä huoneeseen murheellinen pimeys tuntui leviävän itse taulun sisään. Sen varjot syvenivät. Vanha mies sulautui tumman taustansa varjoihin. Vain hänen kalpeat kasvonsa, harmaa partansa ja vahamaiset sormet, jotka riippuivat polvien yllä, erottuivat yhä. Se oli väärin. Täysin väärin. Ja sitten yhtäkkiä Harry nykäisi hihasta ja huudahti, että lähdetään pois täältä. Me käännyimme ja syöksymme kaduille järjettömän pelon ajamina, joka oli niin voimakas, että me tuleta ajatelleeksi, miten typerää se oli ja järjetöntä. Tajusimme sen vasta Hoddenstonin maatilalla. Funk sytytti uuden savukkeen. Seuraavana päivänä menimme maalaamaan luonnoksia, Barley jatkoi. Ja Hoddenston toi kangastamme takaisin studiolle. Illalla hän kertoi minulle, että Silva oli lähettänyt minulle yhden lahjaksi. Niinpä Harry ja minä menimme katsomaan, mikä se oli. Sytytimme kynttilät ja se todella oli kokemus. Ja epämiellyttävä sellainen. Kynttilän lepattava heikko valosaito on vanhan miehen näyttämään entistä enemmän itsenäiseltä kauhealta olennolta, joka oli irtautunut maalauksestaan. Harry sanoi hyvä luoja jonkinlaisen koomisen kauhun vallassa. Tiesin vaistomaisesti, että Silva ei tarkoittanut hyvää. Hän kantoi minulle kaunaa. Hänen lahjansa tuntui olevan täynnä uhkaa. Kalpeassa kynttilän valossa vanhan miehen parta näytti rapisevan jäykästi kuin hänen huulensa olisivat avautumassa sen suojasta. Tietenkään en nähnyt mitään konkreettista, mutta tuntui kuin olisin nähnyt kalpean kuolleen kielen nuolaisevan kuivuneita, kuolleita huulia. Hyi. Sen täytyy olla kummallinen tunne, Funk pohti ääneen, päästäen paksun savupilven ilmaan. Kuvailit sitä hyvin elävästi. Niin, no kuuntele lisää, Funk. Oakley ja minä tarkistimme kankaamme varmistaaksemme, että ne olivat ehjinä palanneet takaisin. Olimme tyytyväisiä. Muista tämä kohta, Joko. Lukitsimme studion oven riippulukolla ja menimme nukkumaan. Aamulla mennessämme takaisin studioon huomasimme, että riippulukko oli koskematon ja kaikki ikkunat lukossa sisäpuolelta. Mutta yksi parhaista maalauksistani oli viiletty suikaleiksi. Ja Harryn maalaus, joka oli voittanut ensimmäisen palkinnon, oli tuhottu täysin. Jopa kehys oli hajotettu. Se vandalismi tuntui pahalta. Olin ollut varma, että poika voisi ansaita rahaa työllään, ja hän tarvitsisi sitä kipeästi. Hän otti sen vastaan kuin spartalainen, mutta sanoi alkavansa nukkua studiossa sinä yönä, sillä hän oli varma, että Silva oli tehnyt tihutyöt. Suostuin, vaikka en ymmärtänyt, miten Silva olisi voinut päästä sisään. Jätin siis viime yönä pojan sinne. Hän sanoi aikovansa peittää sen vanhan miehen kamalan naaman. Tarjosin jäädä hänen kanssaan, mutta hän ei suostunut. Aamulla Barclay vaikeni ja kääntyi ikkunaan nieleskellen. Malkei kertoi minulle. Funk kiirehti sanomaan ja sytytti uuden savukkeen. Se oli kauheaa, Funk. Malkei huusi verta joka askeleella. Verta,
Hän karjui. Vanhan miehen parrassa. Entä kuolinsyyn tutkija? Harry oli ollut kuolleena. Sormenjäljet hänen kaulallaan. Joka pisara verta oli valunut hänen ruumiistaan. Barclay jatkoi hitaasti painottaen. Mulcahy oli nähnyt hänet pohjoisen puoleisesta ikkunasta. Jouduin rikkomaan länsi-ikkunan päästäkseni sisään. Aluksi kuolinsyyn tutkija sanoi, että hän oli saanut kohtauksen, mutta päätyi lopulta siihen, että hänet oli tappanut tuntematon henkilö. Entä veri? Funk kysyi. Mulcahy oli oikeassa siitä. Funk, minä näin sen itsekin. Se ei ole siellä enää, Funk totesi. Barclay nyökkäsi. Se on toinen outo asia. Kun syöksyin paikalle, löysin Harryparan makaamassa lattialla. Ruumis vääntyneenä groteskiin, karmivaan asentoon. Ja niin kauhean valkeana. Kun heittäydyin lattialle hänen viereensä, jokin osui sisäiseen korvaani. Se oli ääni. Mutta mikä ääni? Jo kuullessani sen tiesin, että kuulin jotakin, mitä fyysisesti en voinut kuulla. Bonnahdin jaloilleni ja kohtasin Silvan kammottavan maalauksen. Jumalauta, se oli hirvittävää. Hän värähti muistellessaan. Maalattu vanha mies istui siinä liikkumatta, mutta se oli pahaenteista pidättäväisyyttä, Funk. Tuijotin kauhun lamauttamana ja tunsin pahoinvointia, sillä näin silloin, että joku oli sivellyt vanhuksen kalmavaaleita kasvoja punaisella värillä, joka valui maalatun harmaan parran läpi. Kuolleet kädet, jotka riippuivat kulmikkaiden polvien päällä, valuivat verta, jokainen kalpea sormenpää. Verta, Funk! Mistä tiedät, että se oli verta? Kysyi Funk tiukasti. Minä koskin sitä, sanoi mies vastenmielisyyttä äänessään. Ja sitten? Funk kysyi. Jotain kammottavaa tapahtui. En nähnyt sitä, vaan pikemminkin tunsin. Aistin sisäisesti, että yksi vanhan miehen maalatuista käsistä liikahti. Se kohosi nykivän epätasaisesti, niin kuin jonkun automaatin liikuttamana, ja pyyhkäisi harmaan, veritahraisen parran yli. Sanon, että se liikkui. Tunsin sen liikkeen, vaikka samaan aikaan tiesin, että kyseessä oli vain maalaus, kyvytön liikkumaan. Se oli jokin muu sen takana, joka todella liikkui. On lähes mahdotonta selittää tätä tuntemustani, Barclay jatkoi epätoivoisesti. Mutta vaikka maalattu hahmo ei liikahtanutkaan, tiesin silti sisäisesti, että se kohotti toisen kätensä ja pyyhkäisi punan pois parrastaan. Sitten se ojensi kätensä kummallekin puolelleen, vetäen pois vesipisarat vahamaisilta sormenpäältään maalattuun ruohikkoon, joka värjäytyi punaiseksi niiden alla. Jumala, se on sitäkin kauheampaa, sillä vaikka hahmo ei liikkunut silmieni edessä, näin silti punaisen, elämän veren, Harryparan veren, katoavan kankaasta niiden liikkeiden myötä, jotka tunsin, mutta en nähnyt. Tietenkin tämä selitys on riittämätön. Hän lopetti. Funk painoi poltetun savukkeen pään uuden, huulinsa painamansa savukkeen kärkeen. Savupilvi ympäröi häntä. Sen keskeltä hänen äänensä lausui päättäväisesti. Ei lainkaan riittämätön, hyvä ystävä. Päinvastoin. Kuvaus on hyvin valaiseva. Niin selkeä, että uskon meidän vielä rankaisevaan sen poikaparan murhaajaa. Barclayn uneliaat silmät neimahtivat äkillisestä tulesta. Antaisin vuoden elämästäni, jos voisin saavuttaa sen. Hän huudahti kiihkeästi. Tuskin niin paljon tarvitaan, mutta sinun voi olla tarpeen uhrata 1 tai 2 kankaistasi. Meidän olisi parempi tuoda loput Oakleyn töistä tänne. Silva saa myös tietää, että olet ryhtynyt suojelemaan Harryn töitä ja omaasi. Hänelle on kerrottava, että aiot itse yöpyä studiossa huomenna. Se tuo hänet. Funk ennusti synkästi. Olet samaa mieltä, että se on Silva? Barclay huudahti helpottuneena. Minulla ei ole sitä epäilystäkään, mutta ei omana itsenään. Hän heijastaa astraaliruumiinsa tuon hirvittävän vanhuksen kautta ja on nyt tehnyt vakavan virheen. Mitä tarkoitat? Hän on antanut itsensä maistaa ihmisverta, siksi häntä ei voida päästä jatkamaan. Hän on nyt vaarallinen. Hänestä tulee vielä vaarallisempi, ellei häntä pysäytetä. Aion tehdä sen ainoalla pysyvällä tavalla, mikä on mahdollista. Meillä ei ole todisteita hänen läsnäolostaan studiossa, Funk.
Kuka uskoisi kokemukseni ilman aineettomia todisteita? Ei kukaan tavallisesti, Funk myönsi, lisäten nopeasti. Mutta minä uskon. Ja on olemassa toinen henkilö, joka ei ainoastaan usko, vaan tarjoaa keinot pysäyttää Silvan murhanhimoiset taipumukset häiritsemällä viranomaisia tarpeettomasti. Hän lopetti kuivasti. Eikö olisi viisasta palauttaa se maalaus Silvalle tai leikata se palasiksi ja polttaa se? Ehdotti Barclay levottomana. Myöhemmin, sanoi Funk. Silva on jollain tavalla oppinut siirtämään pahantahtoisen tahtonsa tuohon luomukseensa. Meidän on päästävä hänen käsiksi juuri tämän luomuksen kautta ja pysäytettävä hänen rikollinen uransa ennen kuin se on liian myöhäistä. Barclay huokaisi. Puhut kun tietäisit tarkalleen mistä on kyse, Funk. En täysin ymmärrä sinua, mutta tunnen, että olet jollain tavalla oikeassa. Mitä haluat minun tekevän? Pyydän Mulcahy tai Hoddenston siirtämään kaikki Oaklin maalaukset pois. Jätä vain pari omaasi, josta et erityisemmin välitä, jotta et herättäisi Silvan epäilyksiä liiaksi. Hän kuvittelee sinun pitävän näyttelyä. Sitten pyydä Hoddenstonia kertomaan Silvalle, mitä studioon jääneelle kankaalle tapahtui, ja pyydä häntä hakemaan omansa pois. Tämä näyttää ystävälliseltä eleltä sinun puolestasi, ja hän vastaa sanomalla, että hakee maalauksensa parin päivän sisällä. Hän suunnittelee sinusta eroon pääsemistä siihen mennessä, Funk päätti kylmästi. Mukava ajatus, sanoi Barclay. Lainaa minulle roadsterisi. Palaan viimeistään huomiseen iltapäivään mennessä. Huolehdi siitä, että Silva tietää sinun nukkuvan ateljeessa huomisena yönä, Funk sanoi vakavasti. Mutta älä missään tapauksessa mennä sinne tänä iltana. Tänä yönä Silva tai mikä tahansa hänen pahojen aikeidensa herättämä olento saattaa päästä vapaasti liikkeelle. Mutta huomisyönä, silloin, minä olen siellä, et sinä. En voi sallia, että joudut johonkin ikävään tilanteeseen, Funk. Tämä ei edes kuulu sinulle. Harry oli minun suojattini. Tämä on minun vastuullani. Oletko valmis taistelemaan maalattua demonia vastaan, Barclay? Funk nauroi epäuskoisesti. Pystytkö sen kautta lopullisesti hiljentämään sen näkymättömän ja etäisen pahantekijän? Sinäkö pystyt siihen? Pystyn kyllä, kun palaan huomenna iltapäivällä. Mutta miten? Menen sellaisen luo, joka tietää. Aion vaatia salaisuuden häneltä. Hän suostuu varmasti. Menen tapaamaan Gwen Caradornea. Missä olen kuullut tuon nimen? Barclay mietti ääneen. Ehkä hänen julkaisemistaan esitteistä. Hänen kirjoituksensa Abstrakti todellisuus on melko tunnettu ja sitä käsitellään laajalti. Aivan mahdollista, Barclay huokaisi. Tuntuu etäisesti tutulta. Entä se autosi? Funk jatkoi rivakasti. Seuraavana päivänä hämärän laskettua Funk palasi. Hänen vakava ja poissa oleva olemuksensa sai Barclayn utelut vaikenemaan. Funkin kasvoilla oli ilme, joka sulki kaiken ylimääräisen pois. Kuin häntä ei olisi saanut häiritä millään. Hänen ensimmäinen kysymyksensä oli, oletko kertonut Silvalle, että nukut ateliassa tänä yönä? Hän tietää. Hän sanoi Hoddenstonille hakevansa aliarvostetun mestariteoksensa parin päivän sisällä. Barclay painotti sanoja merkityksellisesti. Arvasin, että hän sanoisi noin. Hän tietää, että sinä olet siellä tänä yönä. Hoddenston sanoi hänelle, että jos ongelmia vielä tulee, minä nukun siellä tästä illasta alkaen, vartioimassa hänen maalaustaan. Loistavaa. Funk hieroi käsiään tyytyväisenä ja puhalsi suun pielestään sakean savupilven. Entä oliko ongelmia? Oli. 2 kangasta, jotka lähetin eilen sinne, oli revitty hajalle. Hyvä. Hän siis odottaa sinun olevan siellä tänään. Syödään nyt jotakin. Sen jälkeen käyn kaupungissa hakemassa heti Caradornen. Hän haluaa ehdottomasti tulla mukaan. Aika on liian lyhyt, enkä ehtinyt valmistautua hoitamaan tätä yksin. Se on todella ystävällistä häneltä, Funk. Mutta jos hän kerran tulee ateljeeseen tänä yönä, niin miksen minäkin? Barclay kysyi itsepintaisesti. Hän olisi hoitanut kaiken yksin, ellei hän... Funk keskeytti äkisti ja näytti hieman nololta. Anteeksi, ette voi olla tarkempi, mutta hän ei salli puhuttavan itsestään, ellei itse päätä astua esiin, mitä tapahtuu hyvin harvoin. Hän on... No, odota kunnes tapaat hänet, jos hän sen sallii. Funk sanoi nyt jo selvästi vaivaantuneena. Ymmärrät sitten, mutta usko pois. Hän ansaitsee kaiken sen kunnioituksen ja arvostuksen, mitä ihmiselle voi suoda.
Funkin ei lopulta tarvinnutkaan lähteä kaupunkiin. Hämärän ja pimeyden välissä pihaan lipui kiiltävä tummansininen auto, jossa oli erikoinen lähettikäyttöön soveltuva kori. Auton limusiinityylisestä etuosasta astui 2 virkapukuista miestä. He kävelivät auton takaosaan. He avasivat leveät ovet ja nostivat autosta esiin hyvin erikoisen, aikakausiin kulumattoman esineen, sinimustan ja kultakuvioidun kantotuolin. Miehet astuivat valjaiden väliin ja lähtivät kuljettamaan sitä kohti maatilataloa. Funk huudahti ja loikkasi alas portaita vastaanottamaan tuota omituista saattuetta. Hän kumartui ojennetun käden ylle. Käden, joka hohti valkeana hämärässä. Barclay tuijotti ja näki, kuinka nuori taiteilija kosketti huulillaan noita ojennettuja sormia. Korkea, kirpeä lapsen ääni antoi käskyn ja kantajat alkoivat kuljettaa kantotuolia kohti navetan pihaa. Funk seurasi perässä ja huikkasi vielä taakseen. Nähdään huomenna, Barclay. Sen sanottuaan hän katosi kantotuolin perässä pehmeään pimeyteen navettapihan toiselle puolelle. Barclay tunsi, ettei voisi nukkua. Häntä ärsytti suunnattomasti, että Gwen Carradorn oli muka lähettänyt lapsen sijaisekseen tilanteeseen, joka saattoi olla vaarallinen. Hän meni alas kiiltävän auton luo ja kiersi sen uteliaana. Takaovet oli suljettu, eikä autossa ollut mitään erityisen huomiota herättävää, paitsi ehkä ylelliset iskunvaiventimet, jotka eivät olleet tavanomaisia lähettikäyttöön, ja katolle asennettu periskoopin näköinen laite, joka vaikutti yhtä epäsopivalta kuin nykylapsi kantotuolissa. Barclay istui ikkunan ääreen, nukahti lopulta nojatuoliin ja heräsi vasta, kun rouva Huddenston koputti oveen ja ilmoitti, että Funk ja pieni tyttö olivat palanneet. Hän lisäsi oma-aloitteisesti, että tyttö oli kuin täydellinen ranskalainen posliininukke. Barclay loikki portaat alas 3 askelmaa kerrallaan. Eteisessä Funk istui rahilla, joka asetti hänen kasvonsa hieman alemmas kuin pienen tytön soikeat kasvot. Tämä istui rauhallisesti tuolilla. Barclay pani taiteilijan katseellaan heti merkille tytön häikäisevän poskien heleän hehkun. Suoran nenän ja täyteläiset kirkkaanpunaiset eloisat huulet. Hän hyväksyi tyylikkäät mustat kiharot ripset, kauniisti kartuvat kulmakarvat ja siistin mustan polkkatukan. Valkean sävyinen silkkimekko oli hiukan pidempi kuin mitä yleensä näin nuorilla. Tyttö vaikutti noin 6-vuotiaalta, ja se oli kirjattu taidokkaasti kirkkailla väreillä. Hänen jaloissaan oli korkokantaiset ranskalaiset tohvelit. Kaiken tämän Barclay huomasi yhdellä silmäyksellä. Samoin kuin tytön pienen sirojen käsien kauneuden, sormien hoikan muodon ja jokaisen liikkeen ilmekkään vivahteen. Outo, epätavallinen lapsi, hän ajatteli. Barclayn ripeät askeleet saivat tytön nostamaan katseensa, ja se silmäys pitkien ripsien alta oli jotain, mikä sai Barclayn hätkähtämään. Hänestä tuntui, että lapsi katsoi häntä välinpitämättömästi, melkein halveksuen. Barclay pysähtyi äkisti portaiden juurelle, vaivantuneena tuosta kylmästä katseesta. Yhtäkkiä Barclay ymmärsi, miksi tytön mekko oli tavallista pidempi, miksi hänen pienet jalkansa oli puettu aikuisten tyyliin suunniteltuihin kenkiin, ja miksi hänen sormensa liikkuivat niin itsevarmalla hienostuneisuudella. Goblitiniset silmät, jotka katsoivat häntä haltiamaisista kasvoista, olivat aikuisen naisen silmät. Ne olivat kokeneen ihmisen silmät. Sellaisen, joka oli käynyt läpi monenlaisia koettelemuksia. Sellaisen, joka oli katsonut pelottomana verhon taakse suoraan salaisuuksiin. Lapsi ei ollut oikeasti lapsi, vaan täydellisesti muotoiltu henkilö. Olento, joka koko olemus oli kuin irrallaan koko muusta maailmasta hänen pienuutensa vuoksi. Funk hypähti ylös, tarttui Barclayn käteen ja veti hänet alas rohille. Itse hän asettui lattialle istumaan niin, että molempien miesten kasvot olivat lasten kasvojen alapuolella. Barclay, Funk sanoi hillityn kiihtyneellä äänellä. Neiti Carradorn, suo minulle kunnia esitellä teidät. Kunnia on minun puolellani, neiti Carradorn, mumisi Barclay, yhä hämmentyneenä noiden sinisten silmien terävän, aavistuksen ivallisen katseen alla. Hetken kuluttua hän ymmärsi katseen merkityksen. Se oli huvittunutta, kevyttä pilkkaa hänen hämmennykselleen. Toinen puoli tytön verenpunaisista huulista nytkähti vianoon keijumaiseen hymyyn, ja hän jopa käänsi pois nuo liian tarkan näköiset silmänsä, kuin säästääkseen Barclayn tunteita. Se oli ystävällinen ele, mutta ei rauhoittanut Barclayta lainkaan, sillä hymyn häivässä oli hienoinen sävy alentuvaa hyvän tahtoisuutta.
Herra Funk näytti minulle näitä maalauksianne ateljeestanne. Hän sanoi korkealla, heleän sokerisella äänellään. Pidän erityisesti siitä lumimaisemasta. Se on viehättävä. Mikäli kerrotte hinnan. Barclayn hämmennys kaikkosi heti. Hän tunsi olevansa omalla maallaan. Olisin otettu, jos hyväksyisitte sen kiitollisuuden osoituksena siitä, että vaivauduitte tänne, hän ilmoitti, mutta katsoi samalla syvästi Funkiin. Naisen rinnuksessa riippui ohuen platinaketjuun kiinnitetty platinapilli, jonka hän nosti huulilleen ja puhalsi siihen. Välittömästi kantotuolin kantajat ilmestyivät portaiden juurelle ja nousivat sisään taloon, kantaen tuolia aivan hänen vieressään. Kuin kirkas lintu, niin kepeä ja sulava oli hänen liikkeensä. Hän tuntui lähes lentävän tuolista kantotuolin suojaan. Hän heilautti pientä kättään hyvästiksi. Kantajat veivät keveän lastinsa ulos, asettivat sen huolellisesti odottavan auton takaosaan, nousivat itse ohjaamoon ja auto liikkui äänettömästi tietä alas. Juuri tuo hiljaisuus paljasti moottorin monisylinterisen tehon. Barclay jäi tuijottamaan auton perään ällistyneenä. Siis tuo outo pikkuinen olento oli se kuuluisa Quen Caradorn. Miksi et varoittanut minua? Funk sytytti kiireisesti savukkeen ja kietoutui savupilveen. Miksen varoittanut? Koska hänestä ei saa puhua. Hän on ylpeä ja herkkä, eikä salli vertailua hänen mielestään karkeisiin kehoihimme. Ja hän on epätavallisen ylpeä älystään. Syystäkin. Luulen, että hänen älynsä on kehittynein, jonka olen koskaan tavannut. Okultisti hän on 7. tyttären 7. tytär. Funk keskeytti äkisti. Haluat varmaan kuulla viime yöstä. Hän on kieltänyt minua kertomasta yksityiskohtia, mutta sen verran saan sanoa, että Silva ei enää koskaan toista pahaa tekoaan. Hän oli siis siellä viime yönä. Henkäisi Barclay epäuskoisena. Ei omassa persoonassaan, mutta hänen apuri oli lukkojen takana meidän kanssamme, kun telkäsin oven Gwenin ja itseni perässä. Mitä tarkoitat? Barclay kysyi järkyttyneenä. Funk huokaisi alistuneesti. Tule, mennään ateljeelle. Se on helpompi ymmärtää, kun näet asiat omin silmin. Puhelin soi. Rouva Haddenston juoksi keittiöstä vastaamaan siihen. Hänen tyynille kasvoilleen levisi kauhistunut ilme. Manuel Silva on löydetty kuolleena. Veitsen isku kurkussa. Hän huusi ja keskittyi sitten uudelleen kuuntelemaan tarkasti puhelua. Funk viittoi hiljaa Barclayta mukaansa ja he kiirehtivät yhdessä pihan poikki metsän reunaan. Funk avasi riippulukon avaimella, jonka Barclay oli hänelle antanut. Hän työsi ateljeen oven auki. Sanat tuntuivat turhilta. Lattialle oli levitetty maalattu kangashahmo, jonka kurkusta läpi oli isketty veitsi, nauliten sen kiinni lattiaan. Kankaan reunat olivat tarkasti leikatut, aivan kuten se olisi juuri leikattu irti seinää vasten nojaavasta maalauksesta, jonka keskellä ammotti siististi rajattu tyhjä tila. Barclay tuijotti, sulki silmänsä kouristuksenomaisesti ja tuijotti uudelleen. En olisi voinut tehdä sitä yksin, Funk sanoi. Hän antoi voiman. Hän olisi tehnyt sen itse, mutta hän oli liian... Tarkoitan, hän korjasi nopeasti. Silva oli liian pitkä. Barclay seisoi liikkumattomana. Hän imi itsensä tämän oudon näyn yksityiskohtia ja vahvisti aikomuksensa polttaa Silvan maalauksen viipymättä. Maalauksen tyhjässä kohdassa näkyi selvästi roikkuvan, istuvan hahmon ääriviivat. Lattialla veitsellä lävistetty kangashahmo, jonka kurkku oli kalpeaksi maalattu, olisi voinut täyttää sen tilan 2 kerroin. Se oli täyskasvuinen, seisova hahmo,